Harva, jos mikään muu lääketieteen erikoisala on niin väärin ymmärretty kuin plastikkakirurgia. Tämä saattaa tietysti johtua siitä, että meillä ei ole mitään tarkasti rajattua anatomista aluetta tai elintä, jolla toimimme, vaan meidän toimintamme keskiössä on korjaava, ennallistava kirurgia. Käydäänpä esimerkkien kautta läpi, mitä tarkoitan. Otetaan ensiksi rintasyöpä. Joskus rintasyöpä on niin aggressiivinen, että ainoa leikkaushoito on rinnanpoistoleikkaus. Vaikka rinnanpoistoleikkaus on henkeä pelastava toimenpide, se voi aiheuttaa minäkuvan muutoksia, johtaa masennukseen ja eristäytymiseen sosiaalisessa kanssakäymisessä. Tässä me plastikkakirurgit tulemme mukaan ja ihmisen omia kudoksia käyttäen ja siirtäen me rakennamme poistettua rintaa vastaavan uuden rinnan, eli me ennallistamme. Kasvojen alueen synnynnäiset kehityspoikkeamat, joista yleisimpiä ovat huulen, ikenen ja suulain halkiot, aiheuttavat kasvojen keskeiselle alueelle hyvin näkyvän kudospuutoksen, joka lisäksi vaikeuttaa vauvan imemistä ja ravinnon saantia. Meidän lasten plastikkakirurgimme korjaavat kehityspoikkeaman palauttamalla kudokset niiden oikeille paikoille, joka johtaa imemisen palautumiseen. Vakavan tapaturman, kuten putoamistapaturman tai autokolarin seurauksena, alaraajan haavasta voi puuttua luuta, lihaksia, jänteitä tai siihen voi liittyä verisuoni- tai hermovammoja. Toki tällaisen vakavan vamman voisi hoitaa amputoimalla eli poistamalla raajan. Se johtaa kuitenkin jokapäiväisessä elämässä pärjäämisen haasteisiin, jopa työpaikan vaihtoon tai työkyvyttömyyteen. Mutta kun me plastikkakirurgit korjaamme kudospuutoksen käyttämällä ihmisen omia kudoksia, se johtaa toiminnallisuuden palautumiseen siten, että käveleminen, istuminen, työssäkäynti ja kaikki askareet onnistuvat mainiosti. Huomasitte varmaan noista esimerkkeistä, että me plastikkakirurgit toimimme alueilla, jotka näkyvät ulospäin. Meille ennallistava kirurgia tarkoittaa paitsi toiminnan palauttamista, myös leikkaamamme alueen hyväksyttävää ulkonäköä, jota potilaan ei tarvitse hävetä ja eristäytyä muista ihmisistä. Meillä Suomessa on poikkeuksellinen traditio esiintyä alasti, jopa tuntemattomien seurassa. Tarkoitan tietysti meidän saunakulttuuriamme. Ei ole turhamaisuutta haluta olla kuten muut, osallistua siihen mihin muutkin, ettei tunne olevansa jotenkin erilainen, rujouttavan sairauden, tapaturman tai leikkauksen jälkeen. Ei ole liikaa pyydetty, ettei olisi pelästyneiden katseiden tai katseen pois kääntämisen kohteena. Leikkausten vaikuttavuutta voidaan arvioida yksilön tai yhteiskunnan näkökulmasta. Minua kiinnostaa erityisesti se, miten voidaan yhdistää nämä kaksi näkökulmaa. Yksilön näkökulmassa tärkeintä vaikuttavuutta on se, että leikkaus on turvallinen ja siihen ei kuole. Yhteiskunnan näkökulmassa tässä kohden nostetaan esille avainsana volyymi. Periaatteessa tämä tarkoittaa, että kun tiettyä toimintoa, kuten leikkausta, tehdään riittävän paljon ja riittävän usein, osaaminen paranee, minkä pitäisi näkyä hoidon laadun ja vaikuttavuuden paranemisena. Määrä ei kuitenkaan ole ratkaisu ja tutkimalla erilaisia leikkausmenetelmiä saadaankin yksityiskohtaista tietoa siitä, millä tavoin tehtynä leikkaus on vaikuttavinta. No heti hengissä selviämisen jälkeen tulee elämänlaatu. Ihanteellisesti elämänlaadun tulisi parantua leikkauksen jälkeen ja pysyä korkealla tasolla koko loppuelämän. Syöpäleikkausten vaikuttavuutta arvioidessa otetaan huomioon vaikuttavuus syöpäkuolleisuuteen sekä syövän paikallinen ja etäpesäkkeinen leviäminen, tai siis oikeastaan leviämättömyys seurannassa, tietysti elämänlaadun kohenemisen lisäksi. Yhteiskunta haluaa lisätä tähän yhtälöön rahaa, eli kustannusvaikuttavuutta, ja tässä kohden tilanne käy todella mielenkiintoiseksi, mutta me ei käydä sitä keskustelua nyt. Omissa tutkimuksissani olen pystynyt osoittamaan vaikuttavuutta erilaisissa plastikkakirurgisissa sairausryhmissä. Vaikka palovammapotilaiden hoito on kallista yhteiskunnalle, se kannattaa, sillä potilaiden itse kokema elämänlaatu on hyvää sairaalahoidon jälkeen ja he pystyvät osallistumaan yhteiskuntaan täysipainoisesti.
Lihavuusleikkauksen ja massiivin laihtumisen jälkeen tapahtuva alavartaloa korjaava kirurgia on turvallista, ja sen määrä nousee samassa suhteessa lihavuusleikkausten kanssa, ja tähän tulisikin varata riittävästi yhteiskunnan resursseja. Toinen esimerkki tutkimukseni vartaloa muokkaavasta kirurgiasta massiivin laihtumisen jälkeen kumpusi aivan täysin potilastyöstä, ja olen melko varma, etteivät henkilöt, jotka eivät tee tätä työtä, olisi koskaan pystyneet keksimään näin tärkeää kysymyksen asettelua. Onko alavartaloa korjaavan kirurgian jälkeen turvallista tulla raskaaksi ja saada lapsia? Lihavuus koskettaa yhä nuorempia ikäluokkia ja lihavuusleikkauksia tehdään myös nuorille, lisääntymisikäisille naisille. Tutkimusryhmässäni pystyimme osoittamaan ensimmäistä kertaa maailmassa, että vartaloa eli juurikin vatsan alueen muokkaava kirurgia laihdutusleikkauksen jälkeen on turvallista äidille ja syntyvälle vauvalle. Lastenplastikkakirurgian tutkimusryhmässä olen osoittanut, että synnynnäinen kallonmuodon kehityshäiriö vaikuttaa kallon tilavuuteen ja siten aivojen kasvuun. Mitä nuorempana korjaava leikkaus tehdään, sitä enemmän saadaan tilaa aivoille kasvaa ja saavuttaa aivojen normaali koko. Harvinaisia ihosyöpiä sairastavilta potilailta löysimme hämmentävän paljon vaikuttamattomia hoito- ja leikkausyhdistelmiä, jotka eivät olleet kansainvälisten hoitosuositusten mukaisia. Lienee sanomattakin selvää, että tämä, jos mikä, kuluttaa turhaan yhteiskunnan varoja, puhumattakaan siitä, että nämä potilaat eivät saa hoitoa, josta he hyötyisivät. Esimerkkejä on vielä paljon muitakin, mutta toivottavasti saatte käsityksen siitä, mikä minua kiinnostaa. Miksi sitten tutkia vaikuttavuutta? Tutkitun tiedon avulla leikkaushoito voidaan kohdistaa niistä parhaiten hyötyville, oikea-aikaisesti ja yksilöllisesti sekä yhteiskunnan resursseja kunnioittaen. Aivan, ja tämähän on se tuttu mantra, jota hoetaan aina, kun puhutaan terveydenhuollon vaikuttavuudesta. Mutta se on totta. Omalta osaltani pyrin tuomaan yhteiskunnalliseen keskusteluun oman tonttini, plastikkakirurgian näkemyksen.